Tosi hyvä ala siitä, että tämä on just monipuolista ja sitten antaa valmiudet omaan elämäänkin, vaikkei tästä tulisikaan omaa ammattia. Just tosi käytännönläheistä ja ei ole niin raskasta opiskelua ja semmoista teoriaa. Tälle alalle hain, koska en ollut varma, että mihin haluan, mutta ruoanlaitosta olen aina pitänyt. Opiskelu on tosi käytännönläheistä. Meillä on täällä leipomo, opetuskeittiö ja suurkeittiö, jossa valmistamme opiskelijoille lounaan, sekä ravintola, jossa ketä tahansa voi ostaa buffet-lounaan tai tilata lautasannoksen. Haaveeni opiskelun jälkeen on jatko-opinnot. Forssa on hyvä opiskelukaupunki, koska täällä on hyvät koulutusmahdollisuudet sekä keskeinen sijainti. Hyvät kokin ominaisuudet ovat joustavuus, luovuus ja innokkuus sekä halu oppia ja kehittyä. Opiskelussa valmennetaan työelämään työssäoppimalla, joka suoritetaan erilaisissa alan ravintoloissa. Kokkipuolelle kannattaa hakea, koska opiskelu on kivaa ja opettajat on mukavia ja täällä saa vaihtelevasti tehdä ruokaa erilaisissa muodossa.